Eli tervetuloa tänne tänään keskustelemaan asunnottomien etkoista. Mä oon Aino-Pauliina, Yhdessä yksinäisyyttä vastaan ry:n hallituksen jäsen. Mulla on tässä mukana Santeri, meidän geronomiopiskelija. Hei. Ja Suvi Rajala on täällä tänään vuokranantajan näkökulmasta. Eli asunnottomien yö on viimeisen 2 viikon aikana ollut 3 kertaa uutisissa, mikä tarkoittaa sitä, että asunnottomien yö on lähestymässä. Eli asunnottomien yö on Suomessa joka vuotinen järjestettävä tapahtuma, jota on vetänyt Hursti Helsingissä. Ja virallisesti päivää vietetään 17. lokakuuta. Eli ensimmäinen asunnottomien yö on Suomessa vietetty vuonna 2002. Taustalla on halu tehdä näkyväksi asunnottomuutta ja herättää yhteiskunnallista keskustelua. Tapahtuman juuret ovat kansalaisliikkeessä, kirkon ja järjestöjen toiminnassa. Tavoitteena on tuoda asunnottomia ihmisten ääntä, kokemuksia, vaikuttaa asuntopoliittisiin päätöksiin, tarjota tukea, tietoa, korostaa perus- ja ihmisoikeuksia. Oikeus asuntoon on perusoikeus. Eli tapahtuman sisältö. Ohjelma vaihtelee paikkakunnittain, mutta usein mukana on keskustelutilaisuuksia, konsertteja, esityksiä, kokemusasiantuntijoita, ruokatarjoilua, vaatejakelua ja terveysneuvontaa. Muistotilaisuuksia asunnottomien kuolleiden muistoksi. Asunnottomien yö on vuosien varrella kasvanut merkittäväksi sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tapahtumaksi. Se on vaikuttanut siihen, että asunnottomuutta tarkastellaan yhä enemmän rakenteellisena ongelmana, ei yksilön epäonnistumisena. Tapahtuma on tukenut myös Asunto ensin -mallin juurtumista Suomeen. Suomi on ainoa EU-maa, jossa asunnottomuus on selkeästi vähentynyt viime vuosikymmeninä. Tästä johtuu se, että Suomeen on tullut laki, että jokaisella suomalaisella on pakko olla osoite. Tämä on saavutettu erityisesti Asunto ensin -periaatteella. Asunto on perusoikeus ja toipumisen edellytys. Silti asunnottomuutta on edelleen, erityisesti piiloasunnottomuutta nuorten maahanmuuttajien ja päihdeongelmista kärsivien parissa. Miksi asunnottomien yö on yhä tärkeä? Vaikka tilanne on parantunut, asunnottomien yö muistuttaa siitä, että kukaan ei valitse asunnottomuutta. Syrjäytyminen, mielenterveys, päihdeongelmat sekä asuntopula on edelleen todellisia haasteita. Jokaisella on oikeus turvaan, ihmisarvoon ja kotiin. Millaista on piiloasunnottomuus? Piiloasunnottomuus, sillä tarkoitetaan sitä, että esimerkiksi erotilanteessa toinen puoliso joutuu lähteen pois omasta kodista, mutta menee esimerkiksi kaverille, vanhemmille, isovanhemmille. Eli hän ei näy siellä tilastoissa. Sitten puhutaan vähän kissoista ja asunnottomuudesta vuokranantajan näkökulmasta. Ja lähdin miettimään tätä aihetta sitä kautta, että samaan aikaan kun asunnottomuus oli meillä iso ongelma, meillä oli myöskin iso kissaongelma. Eli vielä 80-90-luvulla varsinkin maaseudulla oli tosi isoja kissapopulaatioita ja kodittomia kissoja oli noin 20 000 kappaletta. Ja siinä on tapahtunut iso muutos. Nyt meillä ei ole käytännössä enää kuin ihan yksittäisiä kodittomia kissoja, joita viedään löytöeläintaloihin. Sinne päätyy noin 10 000 kissaa vuodessa ja niistä lähes kaikki löytää välittömästi kodit. Villejä kissapopulaatioita ei enää näy yhtään missään. Eli mitä on tehty, mitä on tapahtunut? Yksi tärkeä asiahan on se, että nykyään kesäkissan ottaminen on hyvinkin paheksuttavaa. Kissat asuu enimmäkseen sisällä. Meidän koko asenne niihin kissoihin on muuttunut. Niistä on tullut sellaisia hiiriä pyydystävästä työeläimestä, haittaeläimestä meidän lemmikki ja ystävä. Ja sillä kampanjoinnilla saatiin aikaan iso asennemuutos. Sitten jos me mietitään asunnottomuutta, niin tosiaan asunnottomien määrä on pudonnut noin 1/4 samana aikana. Mutta mä väittäisin, että niiden kissojen määrä on pudonnut vielä enemmän. Eli kissojen kanssa on ehkä onnistuttu tekemään jopa tehokkaampaa työtä ja ennen kaikkea tehokkaampaa asennetyötä. Eli siinä tulee se ero mielestäni siihen, että miksi asunnottomuus näkyy edelleen katukuvassa, mutta
katukuvassa tai maaseudullakaan kuvassa me ei enää nähdä niitä kissoja missään. Eli se asennevaikuttaminen siihen, että mitä asunnottomuus on, mistä se syntyy, mitä sille pitäisi tehdä, onko se yksilön vika, yhteisön vika, mitä sille tehdään, niin se on sellainen, missä pitäisi saada laajempi muutos aikaiseksi. Ei pelkästään niin, että asian parissa työskentelevät tekee sille jotakin. Sitten jos me mietitään asiaa vuokranantajan kannalta, niin yksi sellainen hyvä kysymys on se, että jos tulijoita on, niin minkä takia tarjota sille asunnottomalle asuntoa. Tähän ei hirveästi ole oikeastaan sellaisia porkkanoita, koska yleensähän tilanne menee niin, että asunnottomalla ihmisellä kulkee käsi kädessä se, että hänellä ei ole luottotietoja tai luottotiedot ei ole kunnossa. Kelan takaus ei kata kaikkea, mitä asunnolle voi tapahtua, jonka jälkeen, koska tulijoita on, vuokranantaja valitsee luontaisesti sen, jolla ne asiat on kunnossa ja joka on sille hänen asunnolleen se paras vuokralainen, jolloin silloin käy helposti niin, että asunnoton jää vapailla markkinoilla ilman ja sitä hoidetaan yhdistysten ja muiden toimesta, joka taas johtaa tietynlaiseen ongelmien kasaantumiseen tietyille paikoille. Ja se johtaa siihen, että näitä taas ei sit kukaan halua naapurustoonsa, eli se sijoittelu ei toimi. Toki pitää muistaa, että asunnottomissa on myös ihmisiä, jotka on vain tilapäisesti asunnottomia, kuten juuri nämä piiloasunnottomat esimerkiksi eron vuoksi. He monesti löytää nopeasti uuden asunnon ja silloin se asunnottomuus on lyhytaikaista. Toisaalta lyhytaikaisenakin se on ihan rasittavaa ihmiselle. Sitten yksi asia on myöskin se asunnon vaatimustaso. Sekin vaikuttaa joskus ja sekin saattaa toisinaan löytyä asunnottomuuden taustalta. Eli ei ole sopivaa asuntoa sopivassa paikassa tai ei ehkä ole haluttu laatuisia asuntoja saatavilla. Mutta sitten jos esitellään ongelmia, niin aina pitäisi esittää myöskin ratkaisuja. Ja yksi sellainen ajatus, mikä tässä syntyi pohtiessa, on se, että kun yhteiskunnalla ei yleensä ole tarjota rahaa ja asuntoja on tyhjillään, mutta ne on vaan väärässä paikassa. Eli meillähän on paljon asuntoja, jotka on sellaisissa paikoissa, että niihin on hankala kulkea. Ne ei ole siellä, missä on kasvukeskukset. Niin mietin sitä, että entä jos tietyillä sijainneilla oleviin asuntoihin meillä olisi sähkö, vesi ja auto. Eli olisi tietty osuus siitä kulusta, joka menisi sinne autoon, koska meillä on paljon asuntoja sellaisella sijainnilla, että siellä tarvittaisiin auto. Päihdeongelma on toki sit luku sinänsä, mutta silti siellä olisi varmasti sellaista markkinaa, koska tällä hetkellähän toimeentulotuella ei ole minkäänlaista mahdollisuutta hankkia ja ylläpitää autoa, joka tarkoittaa sitä, että sun pitää asua kasvukeskuksessa. Ja se tulee itse asiassa kaikille vähän kalliimmaksi, koska se vuokra on korkeampi verrattuna siihen, että olisi se auto, oltaisiin vähän syrjemmällä ja sitten se auto yleensä myöskin tukisi työllistymistä. Toinen merkittävä tekijä, mikä aiheuttaa näitä haasteita, on vuokratakuun saanti ja vuokratakuun kattavuus. Ja siinä me tehdään jo työttömyyspuolella ihan vastaavaa asiaa. Meillä on työkokeilu, meillä on palkkatuki ja sitä kautta päästään työpaikkoihin käsiksi. Mutta meillä on Suomessa sellainen lainsäädäntö, joka vuokranantajan näkökulmasta tarkoittaa sitä, että sä et ota riskiä, koska jos sä otat sen asukkaan ja sinä päivänä, kun sä annat sille avaimen, niin sä tiedät, että alle 6 kuukauden se ei mihinkään lähde, vaikka olisi minkälaisia ongelmia. Eli se rajoittaa se lainsäädäntö, vaikka se suojaa, niin se myös rajoittaa ja omalla tavallaan aiheuttaa asunnottomuutta. Eli tässä suhteessa mä luulen, että yksityisiltäkin markkinoilta löytyisi tilaa, kun meillä vaan olisi toimivia malleja sinne, ehkä just jonkunlaisia palveluseteleitä. Ja on ihan selkeä se, että ne ongelmat keskittyy. Se on myöskin yksi asia, joka olisi selvästi tarpeen estää. Ja 4 liittyy vähän tuohon 2, eli just se, että jos on häiriöitä, niin ne häiriöt pitäisi pystyä suhteellisen nopeasti ratkaiseen. Ja tähänhän meillä ei ole oikeastaan mitään muuta kuin mielenterveyspalvelut siltä osin, kun ne toimii tai ei toimi. Ja monessa tällaisessa tilanteessa ollaan sillä puolella, että ei toimi. Eli tämä on sellainen kokonaisasia, tämä häiriöt, millekä pitäisi pystyä tekemään jotakin, jolloin se helpottaisi kaikkien tilannetta.
Tässä tosiaan konkreettisesti koottuna nämä, eli myös voisi olla parempi vuokratakuu muuttotappiopaikkakunnilla, se auto sinne mukaan ja sitten tämä koeasumisen mahdollistaminen jonkunlaisen järjestelyn kautta, se mahdollistaisi sitä, että silloin voisi tällaisille henkilöille, joilla ei niin kuin muuten ole ehkä edellytyksiä löytää asuntoa, voisi tarjota asuntoa ja sitä kautta pääsisi liikkeelle. Tästähän jonkun verran on olemassa jotain hankkeita ja kokeiluita, mutta tuloksia ei ainakaan vielä ole. Ja tämä on juuri se kysymys, että onko ne hankkeet taas perinteistä pullakahvia vai tuleeko sieltä jotakin oikeita tuloksia. Sitten loppuun ihan henkilön luvalla kerron sellaisen tarinan, että olin hommannut joskus uuden asunnon vuokrattavaksi. Eli siis käytetty asunto, ei mitenkään uudet pinnat eikä uusi, mutta ihan käypäinen asunto hyvällä paikalla. Ja näytössä kävi 3 henkilöä. 2 oli opiskelijoita, nuoria naisia, jotka kävi katsomassa. Ainakin toinen heistä ilmeisesti piti asunnosta. Ja sitten lopuksi sinne tuli paikalle Tero, josta kyllä näki hyvin, että elämää on elettynä. Ja ei ollut mitenkään epäselvää, että kaikki päihteet on hyvinkin kokeiltu läpitte. Ja sitten Tero katteli paikkoja, kertoi, että hän asuu äitinsä luona. Hänen vanha äitinsä ansaitsisi oman asumisrauhan, ettei poika nuku enää sohvalla. Ja hän kertoi elämäntarinansa ja oli ollut kuivilla hoidossa jo hyvän aikaa. Luottotiedot täsmäsi erittäin tarkkaan siihen, mitä hän kertoi. Ja siinä kohtasi se asuntoihminen ja se oikea hetki sille, että hänellä oli se motivaatio ja se tuli hyvin selväksi, että jos hän saa asunnon, niin hän asuu siinä loppuikänsä eikä aiheuta ongelmia. Ja hän on asunut nyt samassa asunnossa yli 5 vuotta. Kertaakaan ei ole ollut häiriöitä. Kaikki vuokrat on maksettu aina ajallaan. Hän pitää asunnosta hyvää huolta, koska se on hänelle tärkeä. Eli mä olin tyytyväinen tähän silloiseen päätökseen. Kiitos Terolle. Ja sitten geronomin näkökulma asiaan. Eli asunnottomuushan ei ole ainoastaan nuorten ja aikuisten ongelma, vaan myös ikääntyneet ovat yhtä lailla riskinä joutua asunnottomuuteen. Tässä on vain sellainen yhteiskunnallinen ongelma, että ikääntyneet henkilöt on yksi sellainen marginaaliryhmä, että ne jää siellä tilastoissa kaikkein pienimmäksi. Ja heidän haasteet ei ole niin kuin ainoastaan yksilötason ongelmia, vaan se heijastelee paljon siihen palvelurakenteiden heikkoon kykyyn vastata niihin ikääntyneiden tarpeisiin. Että elämänhallinnan menettäminen on usein monen tekijän yhteinen summa ja kuka tahansa voi joutua asunnottomaksi. Sitten toinen on tämä niin sanotut väliinputoajat, eli monet sosiaalipalvelut on suunniteltu nuorille ja työikäisille. Ja palvelupisteet saattaa olla vaikeapääsyisiä liikuntarajoitteisille, ja sitten sosiaalipalveluiden prosessit ei aina huomioi kaikkia niitä haasteita, mitä siihen ikääntymiseen voi liittyä. Tietysti nyt tämä digitalisaatio, että valtaosa palveluista siirtyy verkkoon, luo uusia haasteita ikääntyneiden parissa, koska heidän digitaidot ei välttämättä vastaa sitä odotusta, mitä asiakkaina heiltä vaadittaisiin. Ja se voi olla yksi syy, miksi ne jää helposti ilman tukea. Ja moni ikääntyneistä ei ole myöskään tietoinen siitä, että mitä kaikkea tukea he voi saada ja mistä sitä voi hakea. Ja sitten tällainen tiedon puute ja pitkät jonot palveluissa, niin se estää sitä avunsaantia ja edesauttaa sen elämänhallinnan heikkenemistä heti siinä alkumetreillä. Ja siis asunnottomuushan voi aiheuttaa mielenterveys- ja päihderiippuvuutta tai toisinpäin, että päihteiden käytöllä on toimintakykyä heikentävää vaikutusta ja ikäihmisten haasteisiin voi törmätä jo työikäisinä. Sitten riittämättömät palvelut voi johtaa asunnottomuuden pitkittymiseen ja päihderiippuvainen ikääntyminen voi olla pitkään aikuissosiaalityön palvelupiirissä, koska se ei täytä niitä vanhustyön palvelun kriteereitä. Ja tilannetta ei helpota se, että ikääntyneiden asunnottomuutta on tutkittu suhteellisen vähän, mikä taas näyttää sen, miten pieni marginaaliryhmä he ovat. Että kohdennettujen palvelurakenteiden puuttuessa he ei oikein löydä niin kuin omaa paikkaansa asunnottomuusselvityksistä. Ja sitten
Rinnekotisäätiöltä lainattu tällainen virke, että Suomessa ei ole perinteisesti pudottu köyhyyden vuoksi asunnottomuuteen, että olemme aiemmin keskittyneet asunnottomuustyössä vaikeasti asutettaviin henkilöihin, mutta nyt tilanne on toinen. Yhä useampi on vaarassa jäädä asunnottomaksi muun muassa sosiaaliturvan leikkausten vuoksi. Ikääntyneisiin on viime aikoina kohdistunut tosi paljon leikkauksia. Ja siksi ne on suuremmassa riskissä joutua asunnottomaksi kuin mitä aikaisemmin. Ja samaan aikaan ongelmat kasaantuu myös siellä toisessa päässä, koska palvelun piirissä olevat asiakkaat on entistä huonokuntoisempia. Ja tätä asiaa on vaikea ottaa huomioon siinä asunnon hankinnassa. Ja huonokuntoisuus kasvattaa palvelun tarvetta, josta taas sitten palveluista leikkaaminen nostaa sitä syrjäytymisriskiä. Eli ongelmat tahtoo vähän kasaantua päällekkäin. Onko yleisöllä kysyttävää? Joo. Miten koet sellaisen, että kun henkilö, jolla on paljon ongelmia ja asunnottomaksi, niin usein he saattaa olla sellaisessa tilassa tai asemassa, että he ei itse pysty auttamaan itseään, vaan he tarvitsevat joku ulkopuolinen, niin miten yhteiskunta voi tukea sitä prosessia, vai onko se aina läheisten vastuulla auttaa sen henkilön? Ei ole aina läheisten vastuulla. Että Suomessahan on muistaakseni vuodesta 2012 asti edistetty tätä etsivän vanhustyön verkostotoimijamallia, jonka siis tarkoitus on se, että sote-alueen työntekijät yhdistäisivät vähän niin kuin sitä palveluvoimaansa siihen, että kun se ikääntynyt asiakas tulee, sanotaan vaikka terveyskeskukselle, kertomaan ongelmasta ja siinä tunnistetaan tämä sosiaalisen avun tarve, niin osattaisiin oikea-aikaisesti ohjata se ikääntynyt siihen palveluun, joka taas tukisi sitä sen ongelmaa. Ettei käy vaan niin, että sitä ikääntynyttä pompotellaan ja tulee tällainen pyöröovi-efekti, että ei oikein löydetä apua ja sitten tulee vaan jatkuvaa terveyskeskusasiointia ikään kuin tyhjästä. Et sen kautta on niin kuin tavallaan yritetty tätä sosiaalista ongelmaa taklata. Ja tietysti niin kuin vähän tilanteesta riippuen, mutta monella ikääntyneellä voi ollakin niin, että vaikka asunto ensin periaate on, niin voi olla, että tarvitaan ensin jotain akuuttihoitoa siihen sen hetkiseen tilanteeseen, jonka jälkeen voidaan sitä kotikuntoa sitten jatkaa sen hoitamista siellä omassa asunnossa. Sitten haluaisin vielä sulta kysyä, jos oli tämä esimerkkihenkilö, joka löysi kodin, niin osaatko sanoa, että miten yhteiskunta on tukenut häntä? Oliko se onnistunut se yhteiskunnan tuki vai olisiko siinäkin ollut paljon tehtävissä, mitä oli jäänyt tekemättä hänen kohdallaan? Mä en osaa siinä mielessä sanoa aikaisemmista vaiheista, mutta siinä kohtaa, kun mä muutaman tunnin mietittyä, niin soitin hänelle, että käypäs nyt sitten siellä Kelassa, koska sieltähän pitää aina aloittaa. Ja ilmoitin hänelle ne tiedot sinne, niin hän meni seuraavana päivänä Kelaan istumaan ja noin 3 päivän kuluttua hän sai sitten vuokratakuun ja sinä päivänä hän sai avaimet. Eli olisihan se nyt ehkä voinut muutaman päivän nopeampi olla, mutta toisaalta ei nyt odotettu kuitenkaan viikkokaupalla. Ja siellä. Haluaisin vielä Pauliinalta kysyä, otit nämä lehtijutut puheeksi, niin millaisia juttuja nyt on ollut ja miksi näet, että ne jutut on nyt eroavat normaalin tilanteesta, että miten lehdistö käsittelee asunnottomuutta? Eli viimeisen 2 viikon aikana Iltalehti, Ilta-Sanomat, Helsingin Sanomat on uutisoinut asunnottomuutta vain 3 kertaa. Eli lehdistä tuodaan näkyväksi ainoastaan asunnottomuus silloin, kun asunnottomien yö lähestyy. Muutenhan Suomessa ei tunnusteta sitä, että myös Suomessa on asunnottomuutta. Ja mun mielestä näistä olisi tärkeää keskustella myös asunnottomien yön ulkopuolella ja tehdä näkyväksi sitä, että nyt työttömyys, sota, kaikki muut, mitä maailmalla tapahtuu, vaikuttaa myös siihen, että Suomessa asunnottomuus on kasvussa, vaikka tilastot näyttää, että asunnottomia ei kohta enää ole.